Arvoisa puhemies! Täällä on jo käytetty erinomaisen hyviä puheenvuoroja tästä oikeudenhoidon tilanteesta ja jatkuvasta resurssivajeesta, mutta sopiiko tässä yhteydessä ministeriltä kuitenkin ihan kysyä sitä, että on mahdoton ymmärtää, että meillä on ensi vuodelle 80 miljardin euron budjetti. Jos me katsomme yhteiskunnan peruspilareita, ne ovat turvallisuus ja oikeudenhoito. Miten on mahdollista, että nyt se noin miljardin euron summa on teidän hallitukseltanne tähän yhteen yhteiskunnan peruspilariin kyetty hoitamaan näin suuresta budjetista? Pelkonen. Arvoisa